2016 toinen kilpailupäivä. Kadettiradalla ensimmäinen lähtö tänään on tässä kohta käynnistymässä. 5 minuutin lippu nousi juuri. Ja täällä on tänään tämmönen kiva tasainen kevyt tuuli. Aurinkokin on just tullut esiin. Nyt tuli 4 minuutin signaali ja nousi tuo P-lippu ylös. Täällä vielä viimeiset purjehtijat kiirehtivät linjalle valmistautumaan lähtöön. Voisi oikeastaan sanoa, että ei purjehduksissa paljon ideaalimmat olosuhteet voisi olla kuin tänään. Täällä on lämmintä ja täällä aurinko tulee esiin ja täällä on tasainen kiva tuuli. Toki tuulta voisi aina olla vähän enemmän, mutta täällä nyt kyllä selvästi on kuitenkin jo ihan reipasta menoa tänään. Odotettavissa tänään ajetaan todennäköisimmin 3 lähtöä. Eilisen 3 lähdön jälkeen sitten tuloksestahan saa sitten 1 lähdön jättää, sen huonoimman lähdön saa jättää pois. Tilanne on siellä tulospuolellakin sikäli mielenkiintoinen, että siellä oli paljon sellaisia aivan kärkituloksia, mutta sitten eilen tuli näitä varaslähtöjä kärkipurjehtijoille aika monelle ja nyt sitten tänään täytyy purjehtia puhdas peli, jos meinaa olla siellä kärjessä mukana. Eli paineita varmasti purjehtijoillakin on nyt siellä ja on ehkä vähän varovaisempia tuossa linjalla tänään, jos haluaa varmistaa sen kokonaistuloksen. Valmentajat siellä jo siirtyvät vähän tuohon ulkopuolelle. Ei saa olla häiritsemässä lähtöä eikä antamassa enää ohjeita 4 minuutin signaalin jälkeen. Ja nyt rauhoitetaan purjehdus purjehtijoille. Lähtölinjahan näkyy tuossa punaisen lipun veneessä ja punainen lippu tuolla näkyy tuon moottoriveneen takana nytten. Ja siinä on starttilinja. Vielä yksi Matti Myöhänen sieltä yrittää kovasti ehtiä starttilinjalle. Kyllä varmaan vielä kerkiää, mutta hiukan tiukalle vetää. Huutoa kuuluu jo linjalta. Siellä vaaditaan omaa paikkaa. Se oli minuutin signaali, joka äsken kun tuli. Niin, aivan näillä hetkillä siellä tuomaristo huultelee siellä tuomioitaan jo. Kuului vihellys ja keltainen lippu. Joku joutuu tekemään siellä rangaistuskierroksen. 4, 3, 2, 1. Nyt tulee lähtö. Näytti siltä, että tuli puhdas lähtö. Sieltä 1045 otti hyvän lähdön tuosta keskeltä ja 894 Leelipulta otti erinomaisen lähdön. Siellä vetää jo hienoa kaulaa. No niin, kisa on käynnissä.
haetaan täällä oikeassa laidassa vapaita tuulia. Parhaita. Mielenkiintoista seurata nyt, kuinka tää esimerkiksi 1012 täältä äärimmäisestä oikeasta laidasta löytää tän tuulensa. Sieltä myös keskellä 869 ja 424kin täällä etenevät lupaavaan tahtiin tänne oikeaan laitaan. Katsotaan, miten tilanne kehittyy. Täällä on pilvisyys koko ajan pienenee ja varmasti tuo oman osansa tähän tuuleen tänään, että lähdetään seuraamaan tätä laivuetta täällä suojan puolella, ei häiritä purjehtijoita. Nyt on selvästi osa fliitistä on sitä mieltä, että vasemmalla tuulee ja osa on, että oikealla tuulee. Siinä 1012 lähti nyt, käänsi Styrburin halssille ja 424 joutui tässä väistämään. Hän oli toisella halssilla. Stop. Niin, 424 päätti, nyt on aika lähteä hakemaan sitä ylämerkkiä täältä. Hyvin mielenkiintoinen. Tätä kilpapurjehdus on parhaimmillaan. Valintoja tehdään ja valinnat punnitaan sitten ylämerkillä, että miten ne kannatti ja miten ne tuovat täällä. Vauhti pitää olla hyvä ja reitinvalinta oikea, niin sillä pääsee hyvin sijoituksiin. Selvästi täällä tuuli kevenee täällä lähestyttäessä ylämerkkiä.
siirrytään nyt tonne ylämerkille katsomaan, että miten tämä tilanne nyt tässä kehittyy. Tässä ollaan jo tuntumassa. Tulee olemaan tiivistä nyt tänään tässä ylämerkillä. Tulee monta venettä samoihin aikoihin täällä. No niin, ensimmäisenä ylämerkin kiertää 1101. Seuraavana 894. Sitten kolmantena 424. Ja sitten 1012. 1073. Ei purjenumeroa. 936. 969. 2 kertaa 969. Seuraavana 974. 639. 1094. 1045. 634. 887. 514. Sitten on pientä rakoa. Tulee 1105. 1120. 1666. 374. 528. 598. 1134. 92. 730. 668. 110. 326. ja 400. Nyt onkin ylämerkki selvitetty ensimmäisellä kierroksella. Me lähdetään siirtymään tonne alapoijua kohti. Tasaisena täällä. Vielä näyttää siltä, että olisi lisää tulossa, mutta kuitenkin
Näkyy joka puolella tuulee. Siellä tuomaristovene edelleen siellä välissä ja katsoo, että siellä ei rikota sääntöjä. Keltainen lippu ei nyt, siellä se nyt keltainen lippu oli kädessä, mutta eipä heilunut. Kärkipaikkaa pitää edelleen täällä 1101 ja kakkoseksi on noussut 894, tai taisi ollakin siinä jo, ja kolmosena edelleen 424. Nelosena 1012. Täällä nyt alamerkillä on aika hiljasta. Vähän reikää nyt tässä tuulessa. Valmistelee, painaa vähän köljää alas, ei vielä. Siinä on kutkuttava tilanne, kun 3 veneen rintama perässä lähestyy ja vievät tuulta häneltä tasaisesti. (1101) kääntää nyt. Seuraavana 894. Ja 424. Kaikilta hieno tyylikäs merkin kierto 1012. Kiertää neljäntenä. 1073 viidentenä. Ei purjenumeroa kuudentena. Yhdeksän 36 seuraavana. Sitten tulee 2 venettä samaan aikaan siinä. Ensimmäisenä näistä pääsee ympäri 869. Sitten 1094. Kol 887. 639. 1045. 634. 974. 1105. 969. 514. 1120 ja 374 olikin siinä ensimmäisenä ja 1666. Tuomaristo tiukkana siinä tarkkailee alamerkin tilannetta. 528. Siellä välistä pujahti yksi vene. Numero oli hetkinen. Nyt en näe tästä. 1134. Se oli 514.
4 oli se numero, jota ei nähty. Ja 969 oli siinä rinnakkain. Seuraavana merkille tulee 668, 730, 326. Sitten samaan aikaan 92 ja 110. Ja 400 vielä lähestyy merkkiä tuolla. Niin lähdemme siirtymään tästä taas kohti toista ylämerkkiä. Täältä. Ja mitä näemme tällä hetkellä, niin kärki näyttää pysyneen samana siellä, mutta ovat tuolla äärimmäisessä oikeassa laidassa. Seuraamme mielenkiinnolla, miten sieltä noustaan. Siellä on myös tuolla vasemmalla näkyy haastajatapahtuman ensimmäinen lähtö on nyt käynnissä. Päässeet siellä ensimmäiselle kryssille jo. Yläpojulla meillä on lautakunta valvoo ja pitää huolen siitä, että merkit pysyvät paikallaan ja ovat ylös myös kiertävät veneet.
Sieltä ensimmäiset veneet lähestyvät ylämerkkiä. No niin, täällä tiukkaa taistelua Leylinella, joka on tämä suora linja ylämerkille tuolta kryssiltä. Ensimmäisenä kiertää 1101. Seuraavana merkille tulee 894. Sitten ei purjenumeroa. Ja seuraava 424 tuli siinä. Nuorempi kuuluttaja. Seuraavana 1073, 1012, 887, yksi 1094. 869. Siinä vielä tulee mielenkiintoinen tilanne, että sieltä tulee kaksi venettä vasemmalla halssilla, yrittävät päästä tämän rintaman läpi, joutuvat hakemaan vapaata paikkaa siitä. 634 heittää siihen styrboardilla, sitten 105 meni siinä edellä, 1045, 936, 528, 639. Tuomaristo tarkkailee siinä taas ylämerkillä, että miten sääntöjä noudatetaan. Seuraavana tulee 969, sitten 374, 974, viisi, yksi, neljä. Yksi, kuusi, kuusi, kuusi. 598. 1134.
1120. Eli sitten loppupäin järjestys on 110. Sitten 400, 668, 326 ja 92 ja 730. Nyt lähdemme seuraamaan kärjen maaliin tuloa. Siellä näköjään tuomaristo määräsi. Siellä oli yksi. Ilmeisesti en tiedä, se oli ainakin jiippi, mutta voi olla, että siellä oli yksi rangaistuskierros kärjessä, mutta täältä etäisyydeltä ei nyt nähdä niin tarkkaan. Loppupäin järjestys vielä 110, 400, 668, 326, 92 ja 730. Täällä valmentajat seuraavat tarkkaavasti, mitä purjehtijat suoriutuvat. Niin, siellä ensimmäiset veneet on kiertänyt alamerkin. Lähtevät tälle viimeiselle luoviosuudelle tähän maalilinjalle. Näkyy kuinka hienoja puuskia tässä tulee nyt siellä. Melkein jo jollat lähtee liukuun tuossa etualalla nyt myötätuuliosuudella. Että kyllä täällä olosuhteet on hienot.
niin, sieltä kärkipaikkaa sinnikkäästi pitänyt 1101 lähestyy siellä kovaa vauhtia maalilinjaa. Sitten seuraavana sieltä on tulossa vene, jolla ei ole purjenumeroa. Sitten on mielenkiintoinen lopputaistelu 424 ja 894 välillä. 424 heittää siitä tyylikkäästi Styrburghalsille ja 894 siihen alapuolelle. Kyllä tässä kisassa nyt pidemmän korren veti 424. Saavutti 3. sijan, joka oli hieno saavutus. Seuraavana 894, 1073. Seuraavana sieltä tulee tiukka taistelu. Näyttää sieltä 887 ensin ja sitten 1012. Sitten alkaa tulla aika tasasta rintamaa veneitä siellä. Tää isompi liitti sieltä ensimmäisenä. Linjaa lähestyy 869. Seuraavana saas nähdä kuinka käy. Siinä on 1094 ja 1045 hyvin lähekkäin. Näyttää siltä, että 1045 selvittää nyt linjan ensimmäisenä. Joo, seuraavana 1094. Sitten siellä on tiukka taistelu 1105 ja 634. Seuraavana sieltä tulee 936. Sitten 528. Seuraavana tiukka taistelu siinä linjalla. Kumpi on ensin? Näyttää siltä, että 9... en tiedä. Kyllä nyt meni maalikamera asiaksi kyllä. Siinä oli 969 ja 374 oli aivan rintarinnan. En osaa sanoa kumpi oli ensin. Seuraavana 974. Sitten 514. 639. Sitten tulee taas 3 veneen rintama. 1666 ja kumpi tulee ensin? 1666, sitten 598, seuraavana 1134, sitten 1120. Nyt on vielä maaliin tulossa 1, 2, 3, 4, 5, 6 venettä alalipun tuntumassa. Tämä kadettisarja Optimisti-jollissahan on tarkoitettu juuri sellaiseksi tasoksi, että tämä on sellainen, jossa pystyy ilman liian kovia paineita purjehtimaan kuitenkin ihan täysmittaisessa kilpapurjeduksessa, ja tämä on erittäin suosittu luokka. Täällä on tällä hetkelläkin
34 venettä. Mukana meillä näissä viikonloppukilpailuissa on ollut 450 venettä. Sen seuraava taso tästä ylöspäin on vielä sitten tämä niin sanottu ranking-luokka, jossa on nähty jopa yli 100 veneen fliittejä näissä viikonloppukilpailuissa ja sitten Suomen mestaruustasolla. Optimistiellä purjehdus on hieno tapa aloittaa tämä purjehdusharrastus, joka se on helppo vene purjehtia ja turvallinen ja se on maailman yleisimpiä purjehdusveneluokkia. Seuraavana nyt maalilinja lähestyy 110. Täällä Vuosaaressahan voi aloittaa optaripurjehduksen oikeastaan mihin vuoden aikaan vaan, että meillä on kursseja täällä ollut läpi vuoden silloin kun on auvavesikautta ja pystyy aloittamaan ilman omaa venettäkin ja osallistuu vaan 7-vuotiaana voi aloittaa kun on uimataitoinen. Seuraavana tulee yli 668. Tässä taustalla näkyy Helsingin sataman nosturit, joka varsinkin tämä Vuosaaren satama on tässä kilpailun tukijana mukana. Sen lisäksi meillä on Finn Containers ja Henli Hansen ja Lähi-Tapiola tukemassa tätä jaloa harrastusta ja antamassa mahdollisuuksia nuorille purjehtia. Sitten linjaa lähestyy tiukan kilpailun tuoksinnassa 326, seuraavana 400, sitten 92 ja 730. Tältä osaa nyt tämän päivän ensimmäinen lähtö alkaa olla ohi. Lähetys menee hetkeksi tauolle. Jatkamme sen jälkeen kun tulee taas seuraava lähtösignaali. Kiitoksia. Palaamme hetken kuluttua.